Lähtö 9, lähtöauto liikkeellä. Toto 65, Toto 4, päivän duon päätös sekä troikka lähtö. Tupla voittosumma lähtö kyseessä. Ryhmä on Elämivirisille 2120 metriä enintään 5000 euroa tienanneille. Lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Starttiin runsaa tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään liukkaasti liikkeelle. Kaksi Whiskey in the Jam ja ulkoala taakovat piippuun. 7 Last Gunslinger ja Antti Teivainen pyrkii sillä johtoon. Sinne pääsee välinpuikkaa vielä 4 Infinito. Sitten sisärataa ravaa puolestaan 4. 3 Queen Diablo. Toista rataa 1. 6 Saint Helensain. Sisällä 5. 1 Winter Töllö toisella, tällä hetkellä 2. 9 Clarissa, seuraa 10 Archangel, sitten 11 Stone Isle Texas toisella radalla, kun Last Gunslingerin ja Teivaisen nimiin avauspuolikas 11.7. Sisärata arvaa 6. 12 Gliding Star, sitten tulee hänellä 5 PVT Gimme ja Bullet sekä 8 Remember My Name. 9. lähtö on tuplaa. Voittosumma lähtöstä johtaa talli takakarteessa 7 Last Gunslinger. Toista rataa vetää 6 Saint Helensain. Johtama takana on 4 Infinito ja 3. sisällä 2 Whiskey in the Jam. Toista rataa 2. 9 Glarissa, perässään 10 Archangel. Sisällä 4. 3 Queen Diablo. 5. 1 Winter Töli ja 6. sisärataa pitkin 12 Gliding Star. 14.1 1000 metrin väliaika. 4. ulkona puolestaan 11 Stone Isle Texas, perässään 5. ulkona 5 PVT Gimme ja Bullet ja tusinan täydentää 8 Remember My Name juosten 6. ulkona. 900 metriä maaliin mennään tallikaaretta 7 Last Gunslinger ja Antti Teivainen jatkaa johdossa, takanaan 4 Infinito, toista rata 1. 6 Saint Helensain, takanaan suosikki 10 Archangel, sin takana 11 Stone Isle Texas, joka 3. eteen 10 Archangel, sisällä 3. 2 Whiskey in the Jam ja 4. 3 Queen Diablo, 3. puolikas aikaan 13.4. 1 Wintertöl nousee toiselle, hänellä laukkaa 8 Remember My Name, kun lähdetään päätös 500 sataselle ja 7 Last Gunslinger kärjessä. Takana on 4 Infinito, toisella kestää 6 Saint Helensain ja 3. on kirjassa 10 Archangel, etenee tasaisesti kohti kärkeä. Sen vanavedessä 11 Stone Isle Texas odottelee kirimerkkiä 4. saa sen, kun on vajaat 300 metriä matkaa maaliin. Nippu hyvin kasassa, johdossa 7 Last Gunslinger, toisella 6 Saint Helensain ja hyvin kiri keskellä 10 Archangel ja kärkeen. 11 Stone Isle Texas seurannut sitä kirissä, on 2. 3. tasaisempaa, mutta vakuuttavalla esityksellä voittaa 9 lähdön 10 Archangel. Viimeiset 500 metriä. Näin kilvan ajot on ajettu tämän keskiviikkoilan osalta. Kiitoksia tässä vaiheessa ja paljon seurasta arvon yleisö niin paikan päällä kuin kotikatsomoissakin. Ensi viikolla jatketaan kello 18 alkaen kylmäveristen isokenkää muun muassa silloin ja ennen kaikkea Tavastjärnan muistoajo. Kello 18 tarvit silloin käyntiin. Lähdön 9 voittaa 10 Archangel, Santtu Raitala 14.4.
9. lähtö oli tuplaa voitto summa lähtöön ja siinä nähtiin 3-vuotias Tammalahja 6 Archangel, joka vakuuttavalla kirjalla ykköseksi Marko Häkkilän ja Harri Okerlund Vantaalta omistaa. Harri Okerlund valmentaa ja Santtu Raitala ohjasti voiton. Voitto tulossa 14-4. Archangelin on puolestaan kasvattanut Leena Martten. Santtu sanoi, että otetaan tästä, nimittäin virtaa riittää Archangelille. Hieno suoritus. No oikein mainio suoritus, että hevonen kyllä oli viimeksi jo Paris Walkerissa oikein tosi hyvä ja nyt jatkoi ihan samalla linjalla, että tämä on selvästi kyllä noussut ihan uudelle tasolle tämä hevonen parin viime starttiin. Eli periaatteessa nyt voitaisiin olla myös toisissa maisemissa? No periaatteessa, jos Paris Walkerissa olisi mennyt kaikki ihan ideaalisti, niin mä luulen, että tämä olisi voinut kolmantena hevosena päästä siitä omasta karsinastaan finaaliin, ja ne kuitenkin on hirveän kovatasoisia ne karsinat, niin kyllä hevonen on tosi hyvällä mallilla. No tämmöinen malli kun jatkuu, niin mitä voimme odottaa? No kyllä, tämä on niin äkkiä petrannut tähän malliin. Tämäkin oli kuitenkin, meni 14 niin, että viimeinen 800 oli kolmatta, niin se oli kyllä oikein tosi tyylikkäästi tehty. Onnea Santtu ja Archangel. Kiitti. Archangel vielä kunniakierrokselta tallialuetta kohden. 9. lähdön tuloeristys 10. Archangel 11. Stonewall Texas 12. Gliding Star 10. 11. 12. Voittajan kerroin 2,10. Sijakertoimet 1,45, 1,74 ja 3,64. Kaksari kerroin 5,40. Troikassa kerroin 97,29. Päivän duon kerroin tasan 9. Toto 6,5. Puolestaan Archangel päätöskohteen ykkössuosikki peliprosentein 40 ja arvo 6-5 pelille 480,85, vitosillekin 14,45. Toto nelosella 122,63 €. Näin keskiviikkoilta Vermo-areenalla alkaa olla loppusanoja vaille valmis. Minkälainen ilta sieltä kaviouran tasolta oli Nelly Korpikoski? Kiitos kysymästä. Minulla on ollut tässä oikein kiva varjo ja kerrankin tuntuu, että kiva, että Vermossakin vähän tuuleksi. Kiitos yleisölle, joka oli paikalla. Teitä oli tänään runsaasti. Terassi taisi olla täynnä ja fiilis on kyllä täällä kaviouran pinnassa ollut oikein hyvä. Se on aina hienoa kuulla. Ylhäälläkin meni oikein kivasti, vaikka muutamaan viimeiseen lähtöön melkein aurinkolasit päähän olisi tarvinnut, mutta hieno ilta, hienoja suorituksia. Olihan tämä Archangel kiva tämmöinen 3-vuotis tammalahjakkuuskin nähdä Vermossa. Ei muuta kuin oikein hyvää kesäkeskiviikkoilla jatkoa kaikille, turvallista kotimatkaa.